Hyvät kuulijat, Pertti Vehreävesan ja Jukka Davidsonin keskustelu jatkuu 3. osiolla. Herrat keskustelevat lopuksi, mihin tämä kokonaisuus johtaa yhteiskunnassa ja mitä jokainen meistä voi nyt tehdä. Toivomme kaikkia mukaan toimintaan isänmaamme Suomen hyväksi. Pelastetaan Suomi. Joo, no niin, tervetuloa osioon 3 sitten kaikki kuuntelijat. Me ollaan siis Pertin kanssa käyty läpi pelkoa ja tietoisuutta ja paljastuksia, paljon teemoja tässä viimeisen 2 osion. Ja nyt olisi tarkoitus sitten yrittää vähän vetää yhteen tätä kokonaisuutta. Eli me ollaan tultu jostain tähän päivään, tähän tilanteeseen ja missä me niin kuin nyt ollaan ja tietoisuuden tasoon ja siihen, mikä nyt kaiken kaikkiaan tässä maailmassa nyt meitä ohjaa. Ja sitten kun me katsotaan tästä aikaa niin kuin tavallaan eteenpäin, niin päivänä jonain sitten tämä paljastusten ja kaikkien kautta niin me tömähdetään vähän toisen näköiseen maailmaan ja sitten tässä välissä niin tulee tapahtuu paljon muutoksia meidän siihen maailmaan, joka tosiasiassa meitä ympäröi. Eli jos me vähän niin kuin vedetään tätä yhteen, niin eli meneekö tässä niin kuin kaikki nyt sitten uusiksi ja jotkut sanoo, että meillä on joku ihana tietokone, joka maanantai-aamuna hyrrää päälle, niin sitten meillä on kaikki hyviä ja näin, vai mihin me ollaan niin kuin törmäämässä, minkä näköiseen prosessiin, ja sitten toisaalta niin kuin me voitaisiin vähän sitä miettiä, että no mitäs, moni on kysynyt minultakin, kun mä oon ollut puhumassa, että no mitäs me voitaisiin nyt sitten tehdä, mitä pitäisi tehdä. Niin se on niin kuin mun mielestä hyvä nyt lopettaa vähän semmoinen kysymys, että onko meillä mitään muuta kuin istua tuolilla ja odottaa, että taivas putoaa niskaan ja olla niin kuin hitommoisessa pelossa taas. Niin, mikä olisi se juttu, johon tässä voisi niin kuin sitten ruveta niin kuin keskittyä? Hyvä kysymys jälleen. Meillä on niin kuin tässä mielenkiintoisessa ajassa jo näkyvillä näitä vaihtoehtoja. Niin kuin tuossa aiemmin puhuttiin jakamisesta ja erottelemisesta, niin meitä tosiaan jaetaan ryhmiin, joita tietysti hallinto haluaa käyttää meitä toisia vastaan, mutta tämä iso jakohan on nyt nämä erilaiset aikalinjat, niin kuin erilainen tulevaisuuden maailma tai kuva. Nämä ihmiset, jotka eivät pysty nostamaan sitä omaa tietoisuutta ja ymmärtämään, mitä täällä tapahtuu, he kaipaavat ja haluavat ilmeisesti kokemuksia vielä tämmöisestä niin kuin järjestelmästä, jossa hallinto hyväksi käyttää heitä ja ohjaa, kertoo asioita, miten tehdään. Niin kuin mainitsit tekoälystä, niin ilmeisesti tämmöinen vaihtoehto on olemassa, mutta se ei ole enää maapallolla, niin kuin tähän asti on tämä hallintojärjestelmä ollut. Niin kuin tämä hallinto, tämä kultti haluaa meidät alistaa semmoiseksi tekoälyohjatuksi zombeiksi, ja jossa niin kuin elämä on ohjelmoitu näiden pelkoagendojen mukaisesti, mitä meidän pitäisi uskoa, niin kuin näitä valepandemioita ja ilmastonmuutosta ja hiilihuijausta ja sotia ja tämmöisiä. Että tämmöinen vaihtoehto on olemassa jossakin muualla, mutta kiitos ei enää täällä. Että jätetään me tämä vanha meininki jo jälkeemme. Mutta ei me tietenkään niin kuin vanhaankaan palata, niin kuin tämän koronateatterin aikaan ennen sitä, koska niin kuin energiathan muuttuu, ja niin kuin tässä on puhuttu näistä taajuuksista ja värähtelytaajuuksen noususta, niin tämä energeettinen systeemi on sillä lailla, että se ei tue enää niin kuin tämmöisiä hyväksikäyttö-, pelko-, auktoriteetti-, ohjausjärjestelmiä ja systeemejä,
vaan ymmärtääkseni meidän täytyy niin kuin entistä enemmän ottaa itse vastuuta itsestämme ja lähimmäisistämme ja yhteiskunnasta ja omasta elämästämme. Ja meillä on mieli, jolla me luodaan, oikeastaan mielikuvilla me luodaan kaikki. Ja mielikuvilla meitä on hallittukin tähän asti. Sen takia tässä on tämä psykologinen sota, jota meitä vastaan on käyty median ja poliitikkojen ja viranomaisten taholta, että että on haluttu alistaa mielikuvilla, mutta kun me käsitämme sen, että ei meidän tarvitse lähteä tähän. Ja nämä niin kuin näyttäytyy niin kuin omassa typeryydessään ja älyttömyydessään nämä hallintamenetelmät, niin meidän täytyy osata ja pystyä harjoitella tätä luottamista itseemme ja tähän voimaan. Voi sanoa omaan voimaan, mutta se voimahan tietenkin tulee niin kuin täältä lähteestä, jota me käytetään tässä meidän elämässämme ja luomistyössä niin kuin joka päivä. Ja meidän on hyvä niin kuin hiljentyä aina välillä, mieluummin vaikka aamuisin, ja kuunnella itseämme, että mikä on se tämän päivän epistola ja ohjelma. Että me itse tunnetaan niin kuin kaikki se, mitä meidän olisi nyt hyvä niin kuin tässä tehdä. Voisi sanoa sillä lailla, että Jumala luo ja kokee meidän jokaisen itsen kautta. Ja me luomme ja koemme tätä elämää. Me ollaan se pääte niin kuin tämän tietoisuuden semmoinen tuntemis- ja kokemis- ja luomisväline. Me luomme koko ajan asioita uudeksi. Ja sitten kun ei enää huvita sitä tai muuta, niin me voidaan vaihtaa juttuja ja sitten niin kuin muuttuu kaikki. Ja me ymmärretään tämä energeettinen systeemi, että meidän täytyykin ottaa tietenkin vastuuta, sillä me tuppaa toteutumaan nämä meidän asiat, mitä me ajatellaan ja tehdään. Se, mitä me tehdään toisille, niin se on ihan konkreettisesti, että me tehdään se itsellemme, koska me ollaan niin kuin energeettisesti yhtä. Ja me saadaan kaikki, ihan kaikki takaisin, mitä me tehdään, ja positiivisessa mielessä niin kuin moninkertaisena vielä, että meidän hyvinvointi vaan lisääntyy sitten, kun tehdään niin kuin hyviä asioita. Joo, siis se tietysti tämä, mitä tietty suuntaus on kertonut, että se mitä sä ajattelet, niin toteutuu, ja niin se on varmasti niin kuin totta, koska se on, me kaikki ollaan vaan energiaa, ja täytyy muistaa se, että ihminen on periaatteessa suurimmaksi osaksi niin vettä ja soluja ja kaikki tämä niin systeemi, eli siis kaiken kaikkiaan se on energeettinen, me ollaan niin kuin energeettistä niin kuin kokonaisuutta. Ja mulle tuli niin kuin itselle mieleen tässä siis se, että äärimmäisen helppo on muuttaa niin sanotusti toista, osoittaa taas sormella, mutta mulle henkilökohtaisesti itsensä muuttaminen tai kurissa pitäminen, että en enää pelkää tai mene siihen värähtelytasoon mukaan, niin se on kyllä sitten vaikeaa. Se on kyllä kerta kaikkiaan vaikeaa. Ja mä ajattelin, että tässä kohti mä voisin ihan lyhyesti muutaman. Sä sanoit tuossa äsken, että pitäisi niin kuin, aamuisin tai milloin niin pikkaseksi hetkeksi pysähtyä ja miettiä, että mä oon lukenut muutamia tämmöisiä hyvin mielenkiintoisia kirjoja, niin tuolla on Jenkeissä jo nyt edesmennyt fysiikan professori William A. Tiller, joka on kirjoittanut useita kirjoja. Löytyy muuten sitten tillerinstitute.com tai joku tämmöinen niin tuolta netistä, eli hänen työtään jatkaa tietyt niin EVP-proffat nyt sitten, ja hän on siis meditoimalla, mä luin yhden hänen kirjan, missä hän on siis 4 hengen meditointitiimi, muutti tämmöinen ympäri maailmaa olevissa yliopistoissa niin tämmöistä veden pH-arvoa vaan meditoimalla, eli miettimällä heille annettiin tehtäväksi nostaa
yhdellä pykälällä pH-arvoa näissä mitattavissa laseissa. Ja se onnistuu useita kertoja sitten toisaalta niin kuin meditoimalla laskea se pH-7-arvoinen niin kuin alaspäin, ja sekin onnistuu. Eli siis, ja tämä on sitten ihan eksaktisti samanlaisilla mittalaitteilla toteutettu, eli siis niin kuin, voi niin kuin tämmöisen tieteellisen tason, niin on 100% näyttö siinä. Eli siis toisena meditoimalla sä pystyt pelkästään ajatuksella saamaan aikaan jotain. Se oli tässä näin nyt se ajatus, eli se pohjaksi tähän näin, että sä pystyt. Ja sitten siihen liittyen niin muutama tämmöinen, jos joku haluaa nyt sitten eksaktisti jotain, että mitä voi tehdä. Tämä on hyvin mielenkiintoinen. Tämä on hawaiilainen tämmöinen tohtori, en osaa nyt varmasti lausua, Ihalea Kala-Hevlen on hänen nimensä, ja tarina, ja ei tarina, vaan kertoo sen, että tämä on siis, hän on yksi näitä tämmöisiä Hawaiin vanhoja, joka aikanaan on yhdessä tämmöisessä vankimielisairaalassa, jossa oli siis Hawaiin kaikki pahimmat konnat, murhaajat, niin siellä alkoi olla meno sellaista, että sieltä henkilökunta sairastui ja ei enää pystynyt töihin siellä, ja se oli aikamoista kalabaliikkia koko touhu, ja hänet palkattiin sinne sitten muuttamaan, ja hän istui yhdessä kopissa ja luki vaan päivältä näiden niin kuin niitä potilaskertomuksia ja toisti tiettyä fraasia mielessään, ei mitään muuta. Ja lopputulema oli se, että kaikki muut näistä vangeista parani, paitsi yksi. Yksi jäi niin kuin siitä otoksesta sitten niin kuin ennalleen. Mutta että tavallaan tämä sairaala pystyttiin, tai vankimielisairaala pystyttiin purkamaan, että vaan ja ainoastaan yksi henkilö jäi sitten sinne niin kuin, No sitten meillä on mielenkiintoinen vastaavanlainen kirja, on tämmöinen Healing Code, eli se on suomennettukin tämä kirja, eli paranemisen avain tai jotain. Ja tässä siis ajatuksena on se, että sä omien sormien kautta tulevalla energialla pystyt muuttamaan ja parantamaan itseäsi. Sairauksia ja muita. Tässä on siis parannettu tämän kirjoittaja Alexander Lloydin vaimon hyvin massiivinen tämmöinen jonkunlainen niin masennusjuttu, ja sitten tämä Ben Johnson, joka tässä on mukana, niin hänellä oli tämmöinen vakava sairaus, parantomutan sairaus, joka parani tällä menettelyllä. Ja tästä löytyy sitten kaiken näköisiä kirjoja. Mä oon lukenut tämmöisen Gary Schwartz, joka on siis lääketieteen proffia, ja hän on sitten, Gary Schwartz on professori psykologiassa, medicine, eli ilmeisesti sitten lääketiede noin yleisesti, neurologiassa, psykiatriassa ja sitten nipussa muita. Hän on ollut Arizonassa ja niin poispäin. Ja hän on kirurgi niin kuin kai niin kuin työltään, niin hän kertoo tässä kirjassa, kun hän on ollut paikalla, kun ihmisten paranemisia on toteutettu pelkästään tämmöisen energialatauksen kautta. Eli ehkä jos nyt niin kuin tavallaan mitä mä tällä nyt halusin niin kuin kertoa tässä, niin keinoja on taas olemassa. Jos haluaa niin kuin hakea ratkaisuja itselleen, ei muille, vaan itselleen ja omalle perheelle ja läheisille, niin niitä on tarjolla. Sitä sulla on niin kuin taas vaihtoehdot, sä menet tonne ei olemassa olevaa terveyskeskukseen kiskomaan sitä suljettua ovea, tai sitten sä voit hoitaa tämän itse. Ja sitten sä voit niin kuin valita näitä menettelyitä. Et siinä mielessä niin uskon, että tarjolla on paljon
Mutta että ehkä se kuitenkin on niin kuin itse, niin kuin tavallaan tämä pitää lähteä jokaisesta. Meitä on 5,5 miljoonaa, jos jokainen näistä, no okei, niistä on vauvoja osaa, että ne ei vielä osaa meditoida. Tai ehkä osaakin, en tiedä, mutta tai ehkä osaa paremmin kuin me, mutta noin periaatteessa niin meidän pitäisi jokaisen vaan niin kuin tehdä se päätös, että nyt niin kuin tämä Suomi pelastetaan ja ollaan niin kuin mukana siinä omissa ajatuksissa, että Suomi pelastuu, globaaliset lähtee, meillä ei ole mitään hätää, niin siitä tämä voisi sitten niin kuin oikeasti niin kuin lähteä vyörymään se valtava energia, mikä meistä kaikista silloin lähtee liikkeelle. Vai mitä olet mieltä? Kyllä vaan. Tuossa mainitsit tuosta vedestä. Se on tosiaan sillä lailla, että meidän kehostahan on yli 70% vettä. Ja vedellä on muisti, niin kuin muun muassa tämä Johanna Blomqvist on tuossa uudessa kirjassaan niin tieteelliseltä kannalta kertonut. Nämä mielenkiintoisia sillä tavalla kyllä kerrotaan myös Raamatussa, ja mä olen siinä Salattu Raamattukirjassa niin koittanut vähän avata sitä. Siis tämä meidän vesiolemus, niin sehän kuvaa myös meidän niin tunneolemusta. Ja tämä Raamatun vedenpaisumuuskertomus Nooan arkista, joka on me itse, moniulotteinen itse, ja nämä eläinparit on meidän parillinen DNA-arkisto, joka on oikeastaan valokoodiarkisto. Niin tämä vedenpaisumuuskertomus kertoo nimenomaan meidän tunnekehon puhdistamisesta. Se arkki rakennettiin siinä laaksossa, mutta se nousee sitten sen vedenpaisumuksen, eli tämä meidän tunnekehon puhdistuksen ja värähtelytaajuuden nousun myötä sinne vuorelle näkymien ääreen. Ja vasta silloin nämä taivaan akkunat avautuivat. Eli meillä alkaa se ymmärrys, näkemys selkeytyä sieltä vuoren huipulta. Ja sitten meillä on toisaalta myös sitten tämä vesikehon, tunnekehon lisäksi tämä älykeho, älyego tai niin kuin mentaalinen taso. Ja tämä neitsellinen syntymä Raamatussahan tarkoittaa sitä yksinkertaisesti, että me tasapainotamme nämä molemmat puolemme, älykehon ja niin kuin tunnekehon toimimaan niin kuin kokonaisuutena. Että ne värähtelee ja leikkaa toisiaan niin kuin sillään tasapainossa, niin silloin meihin syntyy se uusi tietoisuus, uusi lapsi. Niin kuin, no lapsi on siinä mielessä hyvä symboli, että lapsi pystyy niin kuin elämään hetkessä. Hänellä ei ole vielä niitä ennakkoluuloja ja paineita, jotka niin kuin horjuttaa sitä mieltä tunteisiin tai sitten järkeilyyn niin kuin pois tästä nykyhetkestä, johon se meditaatio, rukousmeditaatio tai meditaatio, se hetkeen keskittyminen niin kuin ohjaa ja auttaa meitä niin kuin pysymään. Koska silloin, kun me ollaan niin kuin nyt hetkessä, silloin me niin kuin nähdään ne asiat niin kuin selkeästi. Ja mikä se on tämä toivottava ratkaisu. Kun lopulta ei joku kaksi tunnetta, pelko tai sitten rakkaus, joka on voima, tämän lähteen energian voima. Kun me pysytään siinä, niin silloin meillä on kohtuullisen selkeitä nämä asiat. Ja jätetään se pelko omaan arvoonsa. Toisin sanoen niin kuin nostetaan tietoisuuttamme niin kuin näkemään itsemme niin kuin, vähän niin kuin ylhäältä päin tai kokonaisuuden osana ja nähdä niin kuin aineen läpi ikään kuin, miten ne toimii. Kun mielikuvat, energiat, nämä asiat niin kuin luonnostellaan niin kuin oikeastaan mielikuvissamme niin kuin sielutasolla. Ja nämä sitten saavat niin kuin konkreettisen aineellisen muodon pikkuhiljaa. Mutta nyt tämä aikaviive tämän
ajatuksen, mielikuvan ja toteutumisen välillä niin alkaa supistumaan, niin että tämä on paljon nopeammin tapahtuu kaikki kuin aikaisemmin. Myös hyvässä niin kuin pahassa. Me nähdään nyt tämä kaikki vastakkainasettelu vielä, mutta me voidaan kyllä valita se oman näköisempi polku ja ymmärtää se, että me itse niin kuin tehdään sitä. Mites vielä, jos ajatellaan tähän loppuun, niin ohjeita ihmisille, toivoa varmaankin pitää niin kuin sanoa, että niin kuin mä oon, vaikka sitä on paljon parjattu, mutta mä oon edelleen sen sanonnan takana, että hyvä tästä tulee ja tästä tulee ihan hiton hyvä. Mutta se vaatii sitä, että jokainen tosiaan ottaa tuolta itteensä täältä niskasta kiinni ja rupeaa niin kuin ohjaamaan itteensä ja ottaa selvää ja ei oikeastaan muuta nyt ensiksi tarvii muuta kuin alkaa miettiä sitä hyvää. Minkälainen maailma me halutaan? Me halutaan niin kuin hyvä maailma, hyvä Suomi, hyvä kaikki, kansainväliset hyvät yhteydet. Me ollaan mukana jossain niin kuin inhimillisessä niin kuin systeemissä maailmanlaajuisesti ja näin. Ja sitä jos kaikki päivittäin vaan miettii. Ja tuossa oli noita keinoja noista kirjojen kautta niin päästä vähän itseensä kouluttaa ja kasvattaa, jos haluaa. Mutta että ehkä se on niin kuin itseni kannalta se, että nyt vaan niin kuin tekemään, niin sitten tästä tosiaan tulee hyvää. Ainakin nopeammin. Kyllä vaan. Ja ei me enää tässä uudessa ajassa, niin kuin, eihän me siedetä niin kuin tämmöisiä kaukaa tulevia keskusjohtoisia hallintajärjestelmiä. Tähän täytyy hajauttaa niin kuin tämä hallinto- ja budjettivalta niin kuin aika lailla maakunta tai joku tietty aluekohtaisesti. Ja ei tosiaan niin kuin tarvita eikä kaivata tämmöisiä suuria johtajia, koska me ollaan jokainen itse oma johtajamme. Ja tehdään niin kuin lähipiirissä niitä hyviä asioita ja muutetaan tätä maailmaa sikäli, kun sitä tarvitsee muuttaa niin kuin oman näköiseksemme. Ja ei meidän tosiaankaan, niin kuin tässä puhuttiin, niin kuin mielellään muutettaisiin aina toisia, mutta eihän se toimi mitenkään. Että kyllä me täytyy jokainen itse ottaa vastuu itsestään ja omista lähipiiristä ja alkaa siitä. Eikä oikeastaan meidän tarvitse huolehtiakaan muusta siinä mielessä, että tai tietenkin jos tämmöinen tilanne avautuu, niin hoitaa hommansa, jos kuulutaan johonkin yhteisöön tai johonkin juttuun. Mutta emme tosiaan niin kuin toisten puolesta voida elää eikä sanella, mitä he ajattelevat. Ja tässä käykin tosiaan sillä tavalla, niin kuin puhutaan, niin nämä ihmiset valitsee tämän oman näköisensä aikajanan ja me, jotka jäähän tänne maapallolle, niin meillä on niin kuin mielenkiintoiset, positiiviset, hyvät ajat tulossa. Että kyllähän meillä on niin kuin tämmöiset energeettiset ratkaisutkin, jotka on jo olemassa, jota ei vielä ole. Siis nämä energiamuodot ja sen käytöt niin kuin ihan hallinnassa tai jo keksittyinä niin, että me pystytään niin kuin elämään paljon omavaraisempaa elämää niin kuin henkilökohtaisesti ja pienyhteisössä ja varmasti muuallakin kuin näissä kaupungeissa, eikä varsinkaan näissä 15 minuutin kaupungeissa. Että kyllä meillä niin kuin hyvältä näyttää niin kuin tulevaisuus, jahka tämän murros- ja muutosajan nyt saamme läpikäytyä. Ja tässä nyt täytyy vaan muistaa, niin kuin itse en ole 3,5 vuoteen niin kuin ihan oman mielenterveyden kannalta viittynyt uutisen ajankohtaisohjelmia, siis tämä valtamedian ohjelmia niin kuin edes seurata. Että kannattaa sitä omasta hyvinvoinnista
lähteä ja tehdä semmoisia asioita, joita itse pitää itselle ja omalle keholleen ja lähiympäristölle hyvänä ja hyvinen, josta niin kuin tulee hyvä mieli ja olo. Ja ihan turhaa niin kuin vaipua niin kuin synkkyyteen ja velloa niissä, koska se, mihin me keskitytään, niin sehän se vahvistuu ja alkaa niin kuin, saamaan muotoa. Että me oikeastaan luodaan niin kuin tämmöinen kollektiivinen tietoisuus luo sen julkisen tai tämä meidän ympäristömme. Ja me tietenkin henkilökohtaisesti tämä omaan ympäristömme ja omaan elämämme jopa niin, että tämmöisessä niin kuin karmeissakin ajassa niin kuin voimme luoda kohtuullisen hyvän elämän, kun ei mennä niin kuin näihin juttuihin mukaan niin kuin aikaisemmin. Mutta nyt nämä muuttuu niin hyvin, että ei meidän tuskin kovin pitkään enää tarvitse näitä karseuksia niin kuin nähdäkään. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin oli puhe, että mitä tässä nyt maailmalla tapahtuu, niin minusta tämä loppunäytös on meneillään, mutta nämä pitää niin kuin selvittää nämä viimeiset pesäkkeet ja jutut, että ennen kuin tulee niin kuin julki nämä asiat. Mutta minusta tuo entistä enemmän painoarvoa saa tuo Jukan sanonta, että hyvä tästä tulee. Olen samaa mieltä. Joo, näin me toivotaan ja toivotaan, että tästä keskustelusta oli sitten hyötyä ihmisille ympärillämme ja suomalaisille, eli kuunnelkaa, miettikää, tehkää. Mutta ennen kaikkea tuhannet kiitokset, Pertti. Me on 3 osioa tähän saatu niin nauhoitettua ja tämä oli aivan loistava. Me varmaan vielä palataan jossain yhteyksissä asiaan ja toivotamme kaikille kanssaihmisille hyvää tulevaa aikaa ja palaamme sitten myöhemmin uusin kujeen asioon. Kiitos Pertti, kiitos kovasti. Joo, ja kiitos sinulle, että sain osallistua tähän ja mieli korkealla sitten kuulijoille ja katsojille. Hyvään suuntaan ollaan menossa kaikista huolimatta. Näin juuri. Kiitos.